Terve. Tää on storytime siitä, kuinka mä menetin kotini. Se oli ihan normaali päivä ja mä siinä olin koneella ja sit yhtäkkiä mä olin kodita. On ehkä paras kuitenkin mennä tarina alkuun. Se oli tosiaan, kuten sanottu, ihan normaali päivä. Siinä mä olin koneella. Surfasin internettiä ja sitten löysin jotain, joka aiheutti sen, että mä menetin kotini. Muutama päivä siinä meni ja sen jälkeen mä olin bussilla matkalla kohti Tamperetta. Siinä bussimatkan aikana ehti ajattelemaan asioita, kuten että Pirkkala oli jäämässä taakse, niin bussimatkalla kuin sitten myös tulevaisuudessa. Pirkkala oli kohdellut mua kuitenkin ihan hyvin. Muutoksen tuulet puhalsivat kuitenkin jo. Vuokrasopimus irtisanottu. Et en mä tiedä mitä mä nyt teen. Tai siis kun nyt mä oon kodit, mä totuttelen tähän pahvilaatikossa asumiseen jo tässä kohdassa. Snake! No en mä nyt ihan eti ollut koditon, kun oli mulla siinä se irtisanomisaika ja olihan mulla uudessa vuokrasopparissakin nimet siinä paperissa. Että. Mut koti kuitenkin lähti alta, että siinä luki siinä näytöllä, että vuokrasopimus irtisanottu. Tuli kerralla vähän heti isompi projekti, kun pitää vaihtaa ihan paikkakuntaakin. No, mutta onneksi mä muutan tuohon Tampereen puolelle, niin siellä on tää kunnallisveroakin vähän vähemmän. Säästää rahaa heti selvästi. Vappuna pitäis muuttaa ja... Kaikki on kunnossa. Äiti ei hätää. Sitä samaa, Pirkkala.